Paikallinen lehtemme Aamuposti esitteli vappuna 2.5., kuinka ilmastonmuutos aiheuttaa ongelmia kahvin viljelylle. Otsikkona olisi ehkä pitänyt olla, että kahvin viljely aiheuttaa ongelmia ilmastolle. Kahvin tuotanto lisääntyy koko ajan ja samalla esitellään, että ilmastonmuutos on jo täällä. Siis mitä siitä? Jo 15 vuoden ajan on peloteltu, että ilmastonmuutos vie meiltä kahvin. Mutta kahvin tuotanto, se vain kasvaa koko ajan. Taloussanomat 2019 väitti, ilmastonmuutos vie kahvimaat ja siten myös kahvin. Iltalehti väitti 2017, että ilmastonmuutos vie meiltä kahvin ja suomalaisten tulisi huolestua. Jo 2008 väittivät, että Ugandassa on ongelmia. Kohta tuotanto loppuu, koska ilmastonmuutos. Mutta nyt 15 vuotta myöhemmin tuotanto on kasvanut Ugandassa 20%. Tuotanto on lähes kaksinkertaistunut 2000-luvulla. No, ongelmat on ilmeisesti ratkottu. Kahvin tuotanto koko ajan kasvaa. Mutta jos se kuitenkin onkin niin, että kahvi tuo meille ilmastonmuutoksen, mietitään tätä lisää myöhemmin. Itä-Afrikassa kuulemma kahvin viljely on vähentynyt merkittävästi. Syyksi esitetään ilmastonmuutosta. Näin väitti Suomen tietotoimisto 2015. Esimerkiksi Itä-Afrikassa arabikan viljely on jo nyt vähentynyt merkittävästi. Samassa yhteydessä väitettiin, että myös latinalaisessa Amerikassa kahvin viljely ei enää kannata ja kahvin viljely vähenee. Siis väitettiin kahvin tuotannon vähentyneen ja vähenevän. Nyt muutamia vuosia myöhemmin voidaan todeta, että Suomen tietotoimiston tieto ei pitänyt paikkaansa. Ei Itä-Afrikan osalta, eikä latinalaisen Amerikan osalta. Suomen tietotoimisto oli joskus luotettava tiedon lähde. Yhä nykyään tietotoimisto mainostaa, kuinka uutisemme pitävät paikkansa ja kuvamme vastaavat todellisuutta. Mutta siis, kahvin tuotanto ei ole vähentynyt, vaan se on lisääntynyt Itä-Afrikassa ja kasvun ennustetaan jatkuvan. Pitikö se Suomen tietotoimiston uutinen paikkansa? Etiopia on kahvin viidenneksi suurin tuottaja ja tuotanto vaan kasvaa. Tansania, Uganda, kaikki Itä-Afrikassa ja kaikissa kahvin tuotanto vain kasvaa. Kahvin tuotanto on lisääntynyt latinalaisessa Amerikassa. Brasiliassa kasvu on ollut yli 30% viimeisen 10 vuoden aikana ja 2000-luvulla melkein kaksinkertaistunut. Brasilia onkin maailman suurin kahvin tuottaja. Kolumbiassa kahvin tuotanto on ennallaan, ei muutoksia viime vuosina. Kolumbia on maailman toiseksi suurin tuottaja. Kahvin tuotanto on lisääntynyt Aasiassa huimasti. Vietnam on maailman kolmanneksi suurin tuottaja ja Indonesia neljäs. Tuotanto ei ole niissäkään laskenut. Kahvin tuotanto on lisääntynyt koko maailmassa. Eli kahvin tuotanto voi hyvin. 20 vuoden aikana tuotanto on kasvanut noin 75% ja noin kaksinkertaistunut 30 vuoden aikana. Ei näy mainostettua ilmastonmuutoksen aiheuttamaa tuotannon vähentymistä. Kahvi on suuri ilmastopahis. On ihan oikein, että ilmastonmuutos iskee takaisin, mutta valitettavasti se ei iske kahvin juojiin, vaan luontoon siellä kahvin tuottajan maassa. Helpoin keino vähentää luonnon rasittamista ja ilmastonmuutosta on jättää käytöstä pois kahvi. Se on monen ruokavaliossa luonnon suurin taakka. Siksi WWF toivoo suomalaisten vähentävän kahvin kulutusta. Myös EU harkitsee kahvin tuonnin kieltämistä. Lisäksi kahviin käytetään eniten tuholaismyrkkyjä. Kahvipavusta löytyykin keskimäärin yli 1000 erilaista kemikaalia. Moni viljelijä kuolee näiden myrkkyjen käsittelyssä. WHO on arvioinut 3 miljoonaa sairastumista ja 300 000 kuolemaa vuodessa. Kiinnostaisiko tämä elokapina yhtään? Lisäksi käyttämättömät myrkyt yleensä vaan kaadetaan maahan ja muovipullot heitetään pusikkoon. Mutta tärkeintä on, että tänne saadaan kahvia ilmastonmuutoksesta, luontokadosta ja myrkkykuolemista huolimatta. Kahvin juonti siis tuhoaa maapalloa. Kahvi on luonnon yksi suurin vihollinen ja sen kulutus koko ajan hitaasti kasvaa. Koko ajan raivataan luontoa uusille kahvin viljelyksille.
Se maa on pois ruoan tuotannosta. Kahvi tuhoaa sademetsiä, kahvi tappaa eläimiä ja kokonaisia lajeja sukupuuttoon. Kahvi aiheuttaa ilmastonmuutosta, kahvi luo nälänhätää. Luonnonvarakeskuksen raportti kertoo, kahvin kulutuksesta aiheutuva ilmastovaikutus nousee varsin korkeaksi. Nykykulutuksessa jopa samaan suuruusluokkaan naudan lihan kanssa. Elokapina, jos haluatte kieltää naudan lihan, miksi ei vain kielletä kahviakin? Se on ihan turha ja pelastetaan sitten se ilmasto. Kahvia kulutetaan Suomessa paljon. Sen juontia näytetään TV:ssä ja usein kupillisen saa jopa ilmaiseksi torilla tai kaupassa. Kahvin juontia pidetään trendikkäänä. Työpaikalla on palkalliset kahvitauot ja joskus työpaikka kustantaa kahvit. Eikö ollakaan kiinnostuneita ilmastonmuutoksesta? No, jos EU kohta kieltää kahvin. Jaa, tuskin. Mutta ainakin sitä harkitaan. Ehkä. Jos jättäisimme kahvit juomatta, olisi osuutemme maailman metsien tuhosta merkittävästi nykyistä pienempi. Olisiko meillä sitten parempi omatunto? Kokeilkaa.